No moi. Moi. Hehe. Sua ei ole näkynyt pitkään aikaa. Ei ole näkynyt. Sulla ei ole enää vihreitä ripuliakaan täällä Eikö pöksyissä, oo? eikö? Ei oo. Sä vaihdoit skiniä Ai. jossain vaiheessa. Niin mä taisin kyllästyä siihen. Joo, me ajateltiin pelata vähän jotain minipelejä. Kauttaan ensimmäisenä Build Battleja. Mä selitin Puurikselle jo tässä niin kuin nuo tärkeimmät ohjeet, mutta mä voin viedä meidät peliin. Et selittänyt, mä en osaa rakentaa enää. Mä kerron kohta sitten, paljon No hyvä. hauskempaa näin. Onko? Kyllä, kyllä. Eli nyt odotellaan tässä lobbyssä ensin hetkinen, että Joo. saadaan tämä niin kuin paikka täyteen pelaaja. Ja sitten kun päästään sinne itse peliin, niin siihen ruudulle tulee näkymään se, että mikä on meidän aihe. Joo. Ja sitten E-napista sä saat sun inventorin auki, se näyttää erilaiselta Aa. sitten kuin nyt tällä hetkellä. Joo. Ja sieltä pystyt niin kuin valitsemaan sitten blokkeja siihen sun käteen, ja oikealla hiirennapilla laitettiin blokkeja käteen, ja vasemmalla lyödään sitten ne rikki. Että me ollaan ihan niin kuin Okei. kreatiivitilassa siellä sitten, että me Joo. saadaan ihan yhdellä klikkauksella lyötyä ne rikki ja kaikkea tämmöistä, että ai että, tästä tulee jännää. Katsotaan, miten Joo, meille tulee käy. kyllä. Mitä sulle kuuluu nykyään? Mitäs tässä? Valmistuin just koulusta, tai valmistun tiistaina. Nyt on aikaa Voi taas että. pelailla tämmösiä. Hei, nyt tapahtui Dragonfly. jotain. Siis Dragonfly. semmonen Onko niinku se Dragonfly? sudenkorentotyyppi. Mistäs me otetaan? Mä en osaa ollenkaan mitään. Kyllä sä osaat. Sulla on se tiili juttu valittuna siinä tabilistassa, eikö ookin? Sä pystyt siitä kelaamaan, niin kuin, että mitä blokkeja sä haluat ottaa siitä nyt sitten Mikä se käyttää. sudenkorento on semmonen sini... Niitä on vähän monenvärisiä. Mä teen tämmöisen ruskean Sinivihreä. ruumiin sille. Okei. Kokeillaan, että mitä tästä tulee. Tämä on tosiaan eka Joo. kerta, kun Puuris pelaa miniä niin kuin pitkään aikaan. Yritän tehdä sille siivet. Yritä ihmeessä. Mä kokeilen vaikka niin kuin tehdään tämmönen vähän niin kuin pyöreähkö ruumi sille. Noin. Ja tänne alle. Oi, toi lasi on aika hyvää siipimateriaalia kyllä. Ollut. Se on tietenkin ollut parempi, että se olisi ollut jotain ohkaisempaa lasia. Mä en tiedä, onko semmoista olemassa. On sua semmosia, et sä saa sitä oikeastaan niinku ohkaisempaa silleen jännästi. Niinkun, toi on ihan hyvä siipimateriaali. Mä yritän matkia Minkälaiset tänne siivet tuohon. on? Ei mitään hajua kyllä. Katsotaan No. miten käy. Mä en tiedä, oliko tää keltainen hyvä väri. Mä luulen, että se on ihan hyvä väri. Ehkä siihen voisi ottaa jotain niinku toistakin väriä. Katotaas. Niin kuin Pystytkö sitä vaikka mitenkään helposti korvaamaan, vaan meneekö se aina silleen, se että... pitää aina rikkoa. Jos ottaisiin sitä vihreätä tämmöiseksi niin korostusväriksi, sitä tulisi Joo. tässä niin kuin reunalla sitten. Joo. Tämä on ihan hyvä. Meillä on siis 5 minuuttia tosiaan aikaa rakentaa tämä. Tuolla oikealla näkyy tuo aika sitten. Ja Joo. katsotaan. Yritän tehdä ensin tästä samanlainen. Aa, miten sä lentelet tolleen? Shiftistä alaspäin, välilyönnistä ylöspäin. Kyllä, kyllä. Aa, okei, no niin. Nyt alkoi Lydia kirjoittaa. Pitääkö mun olla, ei kun mitä, shiftistä alaspäin? Shiftistä alaspäin. Joo. Miten lähellä pitää olla, että se suostuu laittamaan? Aika lähellä. Persu. Joo, tää on vähän. Okei, siinä on 3 noin, sitten 4. Eikä sen tarvitse ihan samanlainen olla. Totta Hei, kai teitkö sä nyt pyllyn tarvii. pää sille väärään? Hei, mä teen sille jonkun erivärisen pyllyn. Joo, tee ihmeessä. Sä varmaan teit ton paksumman pään nyt pääksi, mutta mä teen siitä pyllyn. Okei. Voi Koska pyllypää. niillä on semmonen iso pylly, eiks niillä on? Ei Nyt mitään se hajua, tulee minkäinen joku... pylly niillä kyllä on. Me on 4 minuuttia Niitä on vielä vaikka kuinka aikaa. paljon aikaa vielä. Niin on. Me voidaan sisustaa tätä niin kuin paikkaa, me voidaan vaihtaa tähän alas erilaista materiaalia ja kaikkea mahdollista, että Okei. Tommonen pylly, okei. mikä ihmeen pylly? Oota nyt, kohta tulee. Kenen tuossa on 4. Sitten on 2 vaan noin.
hetken, onko se noin? Joo, on. Ah, siellä tuli jotain ilmoitustakin, että Hivikselillä on jotain ongelmia ilmeisesti tällä hetkellä. Joo, mä huomasin kans. Sitäkö on pylly? Tää on pyllypää nyt tää. Okei, miten ihmeessä me saadaan tähän päähän niinku pääpää? Onko tää jotain vaaleanpunainen alue pelkästään, mihin saa rakentaa, vai miten tää niinku toimii? Joo, siis niinku ei saa rahoitettua näitä seiniä eikä mitään, että... Joo. Mä laitan tähän alas vaikka just niin siihen vaaleanpunaiseen alueen niinku ruohoa. Joo. Ja mä en tiedä mitä mä tein, mutta mä hukkasin mun ruohopalikkaa, niin kokeillaan uudelleen. Mä en hahmota, että miten tota lähetetään kauas. Sudenkorennon on pylly? Google ei saa sitten käyttää apuna. Tää pitää mennä nyt ihan. En oo hirveen usein kyllä googlaillut sudenkorennon pyllyä, mutta... Se on ehkä ihan tervettä. Minkälainen pää sillä on? Minusta on ja värikkäitä. Ja siellä niillä on isot silmät. Mun mielestä niillä pitäisi olla enemmän sinistä. Tuo pitäisi olla sininen ton koko ruskean alueen. Voidaan me vaihtaa. Voiko sen kuorruttaa? Mä teen vielä yhden leijerin lisää tota lasia kyllä tohon. Ihmeessä. Olisiko tää hyvän sininen? Vai minkä värisen sinisen mä haluaisit? Siis se on joku semmonen lapis latsuli blok on selvästi nyt se mitä mä haen tässä. Selvä juttu. Mä voin muuttaa tämän siksi materiaaliksi. Tässä tuo aika hieno kyllä. Tää pylly on aika erikoinen. Se pitää olla. Vajat pari minuuttia aikaa vielä. Joo. Mitään kiinni. Laittaa kyllä ne muheet silmät sille. Tästä tuli aika littana. Tiedätkö, olisi voinut tehdä silleen noin siivetkin kohoamaan vaikka ylöspäin tai jotain. No niin. No mutta tää on meidän eka yhteispeli tässä, niin. Jep. Enkä mä usko, että meillä kauhean paljon hienompaa tulee. Kun mä oon mukana. Älä nyt sähän se meistä taiteellisin tyyppi oot. Oo, mutta en mä oikein osaa. Kyllä sä rupea ahistamaan, kun kaikki tekee aina niin hienoja ja mä en niitä osaa tehdä. Okei, minuuttia aikaa. Mitä ihmettä? Hei, siinä pitää tehdä isot mulkosilmät. Semmoset kärpäsilmät, semmoset pallot. Miten ihmeessä me tehdään siihen mulkosilmät? Siinä on 3 blokkia tilaa. Jos me vaihdetaan ne vaan noin. Suurennasta päätä. Apua. Nyt iskee paniikki. Ei, siivet pitää saada valmis. Hitto, mä oon hidas tässä. Okei. Onko siellä mitään semmoista... Hei, mitä se lamppumatsku oli? Apua, mä en muista, mitä matskuja olikaan. Joo, glowstoneista ne. Ei, kun emerald oresta. 22 sekuntia aikaa. Emerald ore, teessä toinen silmä. Mä teen toisen. Apua, miten mä saan sen tänne? Mitkä siis silmätkö? Emerald ore, joo. Ore. Emerald ore. Ore. Tätä, katso tätä. Ei, nyt me saada silmiä sille. Noin meni jo. Ai, 4. Ei. Mikä pökäle naama. Hei, nyt tuossa alhaalla on niinku blokkeja. Mitä oikeanpuolimmaisen blokin sä otat käteen ja klikkaat sillä, niin se paremman pisteen sä annat sille. Tälle näin aika loppuu hyvin. Tälle, mikä tässä nyt on. Oho, en mä ehtinyt. Tää rakensi keskisormen. Anna sille ihan punainen, koska se on superpoop. Joo. Siinä lukee aina, että mikä se on, koska se rakensi vain keskisormen. Tää on aika jännä. Tää on aika litteä. Siivet mikä on keltainen huono. On paras ja punainen on huonoin? Joo. Joo. Okei. Okay. Kärpänen. Aika hauska. Eikö tää on ihan eeppinen mun mielestä, violetti? No, tää on ihan hieno. Hitto, kun mä ehdittin tähän niitä silmiä. Tää on paras, tää on hieno. Tää ois siis upea, mutta toi silmä on vähän ongelmatapaus. Ei vitsi. Mitä kun mä halusin semmosen ison silmän sille. Ei, tässä on aika hauskat noi silmät. Aika kiva. Voi vitsi. Joo, nyt mä ehdin nähdä silmät. Tää ei ole kyllä ollenkaan Dragonfly. Saa superpoopin multa sen takia.
Täällä on yleensä joskus rakennetaan miehisiä elimiä tänne ja kaikkea muuta semmoista. Tää on ihan ok. Monta näitä oikein on? On näitä aika monta. Okei, me oltiin kuudensia. Tää voitti. Se johtuu vaan pelkästään siitä, kun meillä oli huonot silmät. Luultavasti joo. Täällä oli hauskat silmät, no aina kyllä ihan. Se oli ihan kiva. Joo. Otetaanko toinen? Juu, totta kai. Miten mä pääsen sinne? Mä vien sut tänne näin. Okei, okay, joo. Tää on alkamassa heti tässä putkeen, niin hyvä. Nyt joku nyt mä oon vähän enemmän messissä ehkä. Satelliitti. Jääpäs tylsä aihe. Kerekö on satelliitti? No siinä on ainakin harmaata blokkia. Jotain valkoisia ja punaisia raitoja ehkä. Joo. Mä voin laittaa tähän alas niin kuin jotain blokkia, mitä voi käyttää sitten. Niin sä otet tuo, kun klikkaa hiiren keskinapilla noita sitten. Niin. Satelliitti. Voi miten tylsä. Siinä satelliitista tulee semmoisia erilaisia semmoisia siiven näköisiä ulokkeita. Joo. Ne voi tehdä vaikka kirkkaasta lasista. Mä etän tuohon valkoista lasia justiin meille. Hei, joku iso... Hei, osaat sä tehdä semmosen ison harmaan pallon? Mä yritän. Onks materiaali toi vaikka? Joo, joo. Mut sä et saa niinku valmiiksi mitenkään palloa. Mä aloitan tästä. Joo. Ei sitä kannata liian isoa aloittaa, tai liian isoa tehdä, mutta... Miten sä sait tosta lattialta ton? Klikkaa hiiren keskinappia. Wow. Se on kätevä. Tämä on hyvin vaikea tehdä symmetriseksi. Noin. Ja lisää kerrosta. Isontaa vaan sitä niin kuin yhden verran ensi. Noin. Tää onkin hauska. Tää on ihan kiva kyllä. Onko tätä pelkästään niinku 5 minuutin haasteita vai onko näitä... Tää tiimiversio on näköjään pikkasen pidempi itseasiassa. Jos sitä pelaa niinku yksittäin, niin silloin se on 5 minuuttia. Okei. Okay. Mutta sitten täällä on paljon kaikkea muutakin hauskaa. Mä luulen, että meidän koko luokka voisi olla justiin niinku tää. Ei sitä kannata liian isoa tehdä kuitenkaan. Ei se olekaan nyt yhtään sen näköinen, mitä tuo alikerros on, mutta... Hetkinen. Tehän tää näytä pallota ollenkaan. Ei se näytäkään. Oh man. No, mutta se on tämmönen satelliitti, tämän muotoinen. Joo, on. Hyvä on. Sillä on siivet, tai jotkut semmoset ulokkeet. Joo, siis siitä lähtee semmosia erivärisiä, vaikka jotain mustia tai muuta. Siitä lähtee nyt tommosia. Tästä lähtee nyt tämmönen ainakin. Tää on niinku semmonen aurinkopaneeli juttu sillä. Onks mulla eri lasi kuin sulla? Sua on jo ihan kirkas. Ei, nyt mä rikon! Älä riko! Nainen! Ei, mulla menee napit sekasin. Ei se mitään, ei mitään kiirettä. Meillä on 4 minuuttia aikaa vielä. Hei, viimekskin loppui ihan täysin aika kesken. Nyt tää näyttää aina, paistinpannulta. Aina kun tekee jotain, tiedätkö, tommoista niinku elävää, niin sille pitäisi aina... Ups! Pitäisi aina käyttää aikaa siihen naamaan, koska se on se juttu. Ihan totta. Okei. Mä vaihdan tuon punaiseksi ihan vain koska voin, ja mä vaihdan tänne allekin. Mitä ihmettä me tehdään tässä? Tää on satelliitti. Tää on hyvin hämmentävän näköinen satelliitti. Pitäisikö meillä olla eri värisiä, niin kuin nämä lasijutut? Niissä päässä voi olla semmonen joku punainen tutkajuttu. Olisiko se tää blokki nimenomaan? Pitäisikö meidän satelliitilla olla naama, niin se saa enemmän pisteitä? Se olisi aika sulone. Noin. Tää on enemmän UFO kuin satelliitti. Tää mun yksi siipeni on ihan liian iso. Okei. Noin. Sitten se on 5 blokkia pitkä tuo. Mitäs
vastaalla on semmoinen oikein kirkkaan valkoinen. Kvartsi. Snow. No se on ihan jees kanssa. Block of Quartz, mä vaan semmoista. Joo. Ja rauta voisi ehkä toimia ihan niinku tässä. Miten sä korvaat tolleen? Klikkaat sä vaan nopeasti. Ihan vaan nopeasti vasen ja oikee. Hetkinen toi jo. Noin. En mä tiedä mitä mä teen tässä, mutta... Ups. Tää on kyllä ruma satelliitti, voi vitsi. Olipas tylsä aihe. Tää oli vähän blah-aihe kieltämättä. Pitää tehdä isompi tästä meidän möhkylästä. Ei nyt kyllä loppu aikaa. Ei me ruveta sitä isontamaan enää. Mä voin laittaa tänne niin kun... Kauttaas mä laitan ajaksi yön. Joo. Me tarvitaan valoa tähän johonkin kohtaan. Joo. Otetaan hetkinen... Redstone-lamppu, ja sitten me tarvitaan... Saatko taivaalle jotain niin kuin, roikkumaan tähtösiä? Tuolla on periaatteessa... Niin, voisi tehdä tietysti siihen. Miten semmoinen tehdään nopeasti? Otat jonkun niin kuin, blogin, mistä lähdet etenemään, ja kokeilet, mitä tapahtuu. En mä taida kyllä ehtiä. Hyvin ehtii. Mä hukkasin sen meidän punaisen blokin tuosta. Saanko näihin mitenkään valoa näihin meidän siipien päihin? Mistä tällä saa valoa? Glowstone, redstone-lamppu on tämä, mutta se tarvii sitten... Niin joo, se on muuten... Se, mikä on esimerkiksi näin. Onko toi hirveän näköinen? Ei, se on ihan hyvä. Okei, mä teen semmoset. Minkä... Etin mulle hyvä blokki tuohon alas, niin kuin mikä on tuo maa. Joku tumma, olisiko obsidian vaikka, tai... Tää tuli nyt niin äkkiä. Grey wool. Okei. Okay. Black wool. Obsidian oli aika hyvä kyllä. Mä etän sen. Noin se on kuitenkin vähän tommonen jännä. Eiköhän tää ole ihan hyvä. Mennäpä siihen viereen vähän poseeraamaan vielä tänne päin. Vähän alaspäin, kiitos. En mä pääse alaspäin tähänne. Niin, paikka. Kato taaksepäin. Äkkiä, vauhtia. Hyvä, hieno tyttö. Okei, ja sitten äänestetään. Ei. Super poop. Mä laitan pelkän poopin. Täällä on juurikin rakennettu jotain sopimatonta, joten se saa superpuupin. Kyllä vain. Näitä riittää aina. Tää on aika hauska. Mutta en mä tiedä, onko tää satelliitti? No miksei? Katsotaan saa hyvän multa. Tää on selvästi... Jaha! Selvä! Joo, tuota. Superpoop, jostain syystä. Mitä ihmettä? Tää on rakentanut talon. Ei on täällä... Tää on niinku satelliittilautanen. Aivan joo. Joo, okei. No ei se kyllä oo niinku... Mitä hän... Oho, mikä tuossa räjähtelee. Siinä vaan räjähtelee. Ei tää kyllä satelliitti oo. Kyllä meillä itseasiassa on aika hyvä näihin verrattuna. Noniin. Hei! Tää näytti vähän meidän omalta, mutta... Tää on ihan jees kyllä. Paras tähän asti siis. Ja siellä on joku tyyppikin sisällä. Se on eeppisen multa. Nyt on meidän Noniin. Versio. Tämä on hieno. Legendary. Ei varmaan omaa saa äänen tähän. Jos on harmi. Tää on ihan jees. Täällä on tommonen laserpyssy tässä sen satelliitissa. Aika hauska. Meillä on ollut hienoin tähän mennessä. Kyllä mä niin sanoisin. Hei, tässä on hyvä idea! Niin on. Maapallo. Joo, ja siinä on niinku joku TV-satelliitteja ne sitten ilmeisesti. Tää ei oo satelliitti. Superpoop. Kaukana satelliitista.
kolmansia. No tää oli kyllä ihan hieno kanssa. Kolmansia? Mikä voi olla toisen? Mä en tiedä, mikä se oli se toinen. Ei mitään hajua. Mutta hei, ihmiset, kiitos kun katsoitte. Eiköhän me Puuriksen kanssa pelata jotain muutakin myöhemmin sitten. Juu, eiköhän tässä. Moi moi! Moikka!